Meillä oli seniori advisorien kokous viime viikolla ja päädyimme taas kerran haastamaan strategiasanaa. Miksi käyttää sanaa, joka tökkii henkilöstölle? Brainstormasimme ja voittajaksi tuli tulevaisuusmatka. Pidän kovasti ajatuksesta, että kyse on matkasta. Lähdettiin muokkaamaan sanoja. Tulevaisuusmatkan valmisteluvaiheessa kannattaa valita prosessille tuore näkökulma, ottaa mukaan koko porukka digillä. Oivallamme vaiheen pointti on nykyajattelun haastaminen, reflektointi. Matkan seuraavat fokusalueet yksinkertaistetaan yhdelle sivulle, one pagerille. Sitten tiimit suuntaavat itselleen omat tavoitteet. Läpinäkyvä ohjaustaulu on siinä kettinkiä. Näin kaikki tietää, mitä priorisoidaan seuraavaksi. Ja uusi toimintatapa viilataan kimpassa pelikirjan muotoon. Matka ei saa olla liian pitkä, vaan ketterästi päivitetään fokusta tarpeen mukaan. Mitä mieltä? Onnistuisiko tämä teille?